mä en nyt tiedä, että tää on jotenkin niinku ihan ekstra vaikea aloittaa tää video. Heippa kaikki, mä oon Tuure ja mä oon puheen riippuvainen. Olipa jotenkin tosi yliampuvan dramaattisella tavalla aloitettu video, mutta se on periaatteessa ehkä ihan aiheellista. Nimittäin tänään puhutaan tärkeästä ja jollain tasolla vakavasta asiasta, mutta kuitenkin silleen niin kuin positiivisuuden kautta, nimittäin puhelimen käytöstä. Mä käytän puhelinta, sä käytät puhelinta, todennäköisesti tällä hetkellä katsot tätä videoa puhelimella. Mä käytän puhelinta ihan liikaa. Ja aika moni teistä ainakin mun Instagram-story-kyselyn perusteella on samassa veneessä. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Telia Dotin kanssa. Se on semmonen uudenlainen puhelinliittymä Telialta. Mä kerron siitä vähän myöhemmin. Mutta aloitetaan tää video katsomalla mun läheisten videoita, jossa he kertovat mitä mieltä ne on mun puhelimen käytöstä. Okei, ensimmäinen video on tullut Henkalta. Mun mielestä sä et käytä somea silleen paljon, että mä sanoisin, että sun pitäisi olla niinku silleen vähempää puhelimella. Mutta ruutuajan tarkkailu olisi mun mielestä aika toimiva. Jodelin selausta voisi vähentää. No joo. Yleisestikään. Mä en niinku tiedä, mitä sä yleensä teet puhelimella. Mutta sit kun on ihmisten seurassa, niin kannattaisi enemmän ehkä keskittyä niinku siihen olemiseen. Niin sitten mä ja muutkin vois ehkä sitten sitä kautta vähentää sitä omaa puhelimen käyttöönsä. Tästä tulee syyllinen olo. Eikä ihan turhaan, koska mä kyllä niinku myönnän, että kun mä oon mun friendien kanssa, niin mä saatan plärää puhelinta ihan sikana. Mä välillä niinku huomaan, että mä ihan uppoudun silleen niinku sosiaalisen median maailmaan, vaikka mulla olisi niinku ihan oikeeta in real life seuraa mun vieressä. Mä lupaan Henkka sulle, että tämän projektin myötä asiat kääntyy parempaa päin. Onkohan mä näiden videoiden jälkeen ihan ihmisraunio? Sit Ansku. Tää mua jännittää ihan hirveästi. Siis Ansku tanssi mun parinu TTK:ssa, tanssitähtiäkanssa kilpailussa. Siltä mä kuulin niinku tosi paljon mun puhelimen käytöstä. Moi Tuure. Tässä sulle tärkeä neuvo sun puhelimen käytöstä. Ansku! Elikkä ennen kuin oot menossa nukkumaan pari tuntia ennen nukkumaanmenoa, laittaisit puhelimen oikeesti pois. Koska sitten jos sä räplät sitä vedessä sängyssä, mikä on sulle tapana, niin mä sitten sun uni ei ole niin syvää. Muutenkin saisit kaikki asiat pois mielestä ja paremmin nukuttua ja jaksat tätä arkea. Niin rakkaan ystävän neuvo, ota se vastaan. Heippa. Okei, Ansku on nyt tullut onneksi tuota samaa palautetta. Siis tota, että jotenkin käyttäisin koko ajan niinku toisten seuraspuhelinta. Mutta toi oli kyllä hyvä neuvo, että kannattaisi laittaa niinku pois ennen kuin menee nukkuu, koska siis mä saatan käyttää puhelinta vielä silleen 5 sekuntia ennen kuin mä menen nukkuu. Okei, tää seuraava on Kaisalta. Kaisa on mun manageri. Ja hänellä on mun oikeesti vähän semmonen niinku äidillinen ote periaatteessa. Vaikka me ollaan myös hyviä ystäviä, niin Kaisan sana on vähän niinku laki. Mut eiks laki oo tehty rikottavaksi? Okei, no niin, katsotaan tää video nyt vaan. Moi Tuure. Moi. Useimmiten kun sun puhelimen käyttö häiritsee mua, niin se liittyy sellaiseen tilanteeseen, kun mulla olisi sulla joku työjuttu, minkä sun pitäisi tietää. Mä muistan usein, miten sun puolesta asiat, ja huolehdin sun puolesta asiat, mutta on tiettyjä asioita, mitkä sunkin pitää tietää. Sitten useimmiten, kun sä selaat sun puhelinta, ja mä yritän, että hei Tuure, mulla olisi nyt tärkeä asia, niin sä et kuule sitä, kun mä sanon noin, vaan mä joudun tekemään näin. Tuure! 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 Ja sit loput vastaan, mitä asiaa? Mä en kestä, kun nää on niin totta nää tilanteet. Toikin Tuure, Tuure, Tuure. Nyt Tuure, mulla on sulla asiaa. Ja minä en kuule mitään. Ja sit loppujen lopuksi mä oon, mitä asiaa? Miksi sä huudat mulle? No varmaan siis, kun sä et kuuntele, typerys. Nyt siirrytään mun perheenjäseniin, niihin kaikista rakkaimpiin. Eli ensimmäisenä Saana, mun sisko. Puhelinalus oli ihan äärimmäisen tärkeä. Että sä oot aina siinä kiinni. Ja sit se on ehkä ärsyttävää, koska kun mä yritän puhua sulle, niin jos sä oot siinä puhelimeen, sä vastaat sille, joo. Hei, odot asiakkaan, pitää kirjoittaa vielä tää viesti ja pitää pistää vielä tää. No jotenkin se on niinku ärsyttävää, koska sä et ole ihan hirveen läsnä siinä tilanteessa. Silleen rehellisesti ehkä, niin sun kannattais vähän rajoittaa sitä. Ja kun sulla on myös niinku töitä, aika paljon niinku puhelimen kautta teet, niin jotenkin mulla tulee sellainen olla, että kerkeekö sä yhtään niinku rentoutumaankaan, koska sä periaatteessa koko ajan vähän töissä. Saana toi nyt ehkä ensimmäisenä ilmi sen asian, että puhelin on periaatteessa yhtä kuin mun duuni. Tai siis iso osa mun duuneista tapahtuu mun puhelimella. On ihan hirveä määrä asioita, mitä siis niinku sovitaan puhelimitse. Kaikki sessiot, palaverit, niinku ihan kaikki. Tällä alalla ihmiset jotenkin niinku
odottaa vastauksia ihan tosi tosi nopeasti, jotta asiat etenee nopeasti. Vastaukset pitää saada nopeasti. Viimeinen video kaikista ehkä läheisimmältä ihmiseltä, mitä mulla on äidin lisäksi, on tietysti isä. Lähinnä sitä läsnäoloa ilman kännykkää silloin, kun on fyysisesti ihmisiä paikalla. Ehkä se on semmoinen seikka, mihin voisi kiinnittää huomioon puhelimen käytös. Mut hienosti sä asioi hoidat ja hommaa viet eteenpäin. Love you. Isä näyttää aina tuota peukkua. Se on musta ihan paras. Okei, isä sanoo samaa mitä tosi moni muukin. Ja musta nyt nousi niinku ehdottomasti se yksi aihe. Eli siis kun olet jonkun ihmisen kanssa, vietät aikaa, hengailet jonkunkaan, niin silloin pitäisi ehdottomasti siihen puhelimen käyttöä kiinnittää huomioon. Sitten Ansku sanoi sen, että vähän kun menee nukkuu tuntia kahta ennen, laittaa puhelimen pois ja oikeasti rauhoittuu. Sitten, niin siis tämän ruutuajan tarkkailu, että kuinka paljon mä ihan oikeasti käytän puhelinta ja mihin mä sitä käytän. Ja nämä kolme asiaa on nyt ainakin semmosia, että mihin mä aion tässä ehdottomasti keskittyä. Mä en halua joutua semmoiseen tilanteeseen, missä mä joudun ottaa ihan älyttömät paineet siitä niin kuin puhelimen käytön vähentämisestä, mutta Teliadot, nyt päästään tähän ihmeelliseen asiaan. Teliadot on siis tämmönen uusi liittymä, jonka mukana tulee siis tämmönen appi, jolla sä pystyt muun muassa tarkkailemaan sun ruutuaikaa. Mä oon eilen tiistaina käyttänyt puhelintani 8 tuntia 16 minuuttia ja mä avasin tämän liittymän myös eilen ja tästä puuttuu aamun ensimmäiset 3 tuntia. Ja 8 tuntia päivästä on aika super paljon, eli mulla on niinku iso urakka edessä. Mä haluaisin, niinku, että joskus tulevaisuudessa toi olisi niinku vähintään puolet. Sitten täältä löytyy tämmönen haasteet-sivu, ja täällä on otsikolla Digiarki haltuun 10 haastetta. Esimerkiksi puolituntinen ilman puhelinta päivässä, analoginen aamu, päivä ilman ilmoituksia, työasiat työajalla. Tota mä en voi tehdä. Toi oli just se, mitä mä sanoin, että mulla ei oo semmoista ehkä niinku oikeeta työaikaa. Sitten suosikkisovellus piiloon, olisiko tää se Jodel? Digipaasto, taukoja päivään, puhelin siistiksi. Mut on haastettu valitsemaan näistä haasteista vaan yksi ja noudattaa sitä oikeesti, yrittää oikeesti noudattaa sitä. Mutta mä oon nyt oikeesti laittaa ranttaliksi ja valita 2 haastetta, sillä noiden videoiden jälkeen mulla on oikeesti semmonen olo, että nyt tarvitaan muutosta, koska mä haluan olla semmonen ihminen, kenestä ei ajatella, että niin, että se on aina vaan puhelimella, että ei sitä edes niin jotenkin kiinnosta. Ja nyt niin on ehdottomasti ryhtiliikkeen aika. Nämä 2 haastetta, mitkä mä aion täältä nyt valita, on just toi 2. haaste, eli siis puolituntinen ilman puhelinta. Ja mä aion tehdä sen niin, että se puoli tunti on minimi. Mä yritän, että se olisi enemmän. Tunti, ehkä jopa 2, mutta puoli tuntia. Jos mä siihen pystyn, niin mä oon tyytyväinen, mutta jos mä pystyn enempään, niin sit mä oon supertyytyväinen. Ja toinen haasteista on 9. haaste, eli siis puhelin siistiksi. Mä aion tsekkaa kaikki turhat applikaatiot, mä aion poistaa kaikki turhia kuvia ja jotenkin niinku oikeesti siivota mun puhelimen, koska mä tiedän, että siellä on niin paljon kaikkea sellaista, mitä mä en oikeesti tarvitse. Joten mä veikkaan, että se on hyvä juttu. Tämän videon deskistä, tuolta kuvauksesta, löytyy linkki, josta sä pääset paremmin tutustumaan tähän Teliadot-liittymään, jos jotenkin niin kuin mun selitys jäi epäselväksi. Mä toivon, että te olette mun tukena, tsemppaatte mua ja osallistutte keskusteluun tuolla kommenteissa. Mä oon pitkin viikkoa tässä koko ajan mukana teidän keskustelussa, tykkäilen teidän kommenteista, vastailen niihin. Kertokaa vaikka, että pystyisittekö te näihin 2 haasteeseen, onnistuisittekö te omasta mielestänne, mitä veikkaatte, haluatteko te ehkä jopa koittaa niitä, ja sit se tärkein, mitä veikkaatte, että onnistuks mä. Kiitos ihan sikana, että sä katsoit tämän videon. Tää on yhteistyö, mistä mä oon ihan älyttömän innoissani, koska mä koen, että tää on tosi tärkeä aihe, ja mä toivon, että te jotenkin saitte tästä myös jotain niin kuin inspiraatioa ehkä omaan puhelimen käyttöön ja ainakin, että olisi herättänyt silleen ajatuksia siitä, että mitä jos säkin siellä käyttäisit puhelinta vähän vähemmän ja onkohan sulle ehkä noita samoja ongelmia, mitä mulla on. No, ei kai tässä mitään muuta. Hei, pitäkää ihanaa ja nauttikaa elämästä ja toisistanne enemmän kuin niistä puhelimista. Moikka!